kaikille kattoo tätä videoa. Kaikille, jotka katsoo tätä videota, niin mä oon mun kaverin kanssa. Niin. Pelataan Clash Royale. Ja otetaan nyt battle. Mä pistän tän battle. Ja mä oon tossa Seiska-areenalla. Mulla on näin hyvät kortit. Mulla on 1 lege. Ja Night Witch on tulossa. Ja sitten... No niin, eli tässä on nyt sellainen hyvä juttu, että Raija, sä laitoit niinku Trainer Battlen, tai niinku sä oot sellaista Trainer Areenalla. Eiku siis... Kyllähän mä oon Kasi-areenalla ainakin mun toivotaan. Joo, jumalauta. Tää... Täällä käyttäjällä on 1. Kattokaa vaikka sieltä kattokaa nyt tosta droppuja. Toi yrittää huita. Siis täällä käyttäjällä toi jo 1. Mut jos se isommalla käyttäjällä tai siis paremmalla käyttäjällä, niin sit se ois jollain... Sit se ois 8, mutta ei se oo tuolla käyttäjällä 8. Niin. Niin se menee! No voi jumala. Tää video menee putkeen. Jos pelaa mua vastassa, mikä on 1. Kuten näette oikeasti teloksissa tuolla. Jos pelaa kohdassa. Mutta mun teloksissa on tosiaan 2000. Ja mä oon nyt tässä niinku miettinyt, että haluatteko te nähdä näitä sarjoja, tätä Clash Royale lisää vielä? Vai lopetaks mä tän tähän? Vai päättäkää itse, että lopetaks mä tän vai jatkaks mä tätä? Laittakaa kommenttiin jatkans mä. Mä en oo mitään varma haluatteko te, mutta voitte laittaa videon kuvaukseen. Tai kattokaa. Laittakaa kommenttiin, että jos haluatte, niin olkoon. Sitten se on teidän päätös, että te saatte sitten, teillä on valta. Ja nykyään mä hävin kohta 1-areenalla. Joo, mä hävin eka 1-areenalla. Mä oon 7-areenalla tosiaan ja mä Miina elää sanoi, että mä hävisin 1-areenalaisella, vaikka mä oon 7-areenalainen. Tosiaan tää on vähän nolostuttavampi juttu, mutta siis nyt mä taidan pelata paremmalla dekillä. Odottakas kun mä laitan, mietitään. Ei kun en sittenkään, kun mä voisin ottaa nyt. Ja mä otan tää Inferno Dragonin. Paitsi et, okei. Joo, nyt tässä pelataan. Laittaa taas jumalauta Trainer Battlen. Niin miksi? Ai niin, se onkin sillä Trainin kämpillä. Ehkä ei se sitten niin lankka. Mutta moi! Tässä videossa me tehdään nyt tässä nyt mä haluan voittaa tän. Et kuole tyhmä! Et kuole! Miksei toi Knightti kuole? Ja mä pistän Inferno Dragonin. Eikä minulle tehnyt se yllätys, mutta olkoon se nyt siellä. Tää video loppuu kohta. Tää ei oo kovin pitkä video tällä kertaa. Tän maksun jälkeen mun on tämä video. Voitto tai häviö. Ja mun pitää ja varmaan häviö. Ja jos mä häviin, te saatte laittaa kommentteihin jonkun ensi videolla tulevan viestin, minkä mä joudun tehdä.
älkää laittako mitään kuolema tai siis sellaista, mikä voi tappaa, koska mä oon vielä vaan, olisikohan se nyt vaikka toi 9. Joo, mä oon 9-vuotias. Älkää sitten tehtä mitään kovin pahaa riskiä mulle, koska mä en kestä. Mä en kestä. Mä näköjään hävin koska. Jaa, ei se oo kiva. Mä en tykkää häviöistä. Voi. Koska kuka tykkää häviöistä? Varmaan. Laittakaa kommentteihin. Tykkäänkö vai en? Arvatkaa. Teidän päätös arvatkaa. Tykkäänkö? Teidän päätös. Tykätkää. Ja tosiaan, jos mä hävitän, laittakaa like tai like. Laittakaa like. Ja tosiaan, tässä tulee niinku ensimmäinen tai toinen video. Tää tulee näköjään hyvin korkeaa. Ei täystä vielä. Mutta voittotaan vielä. Nyt voitetaan. Näistä harjoja. Mutta ei tässä. Ja nyt ei mitään siis.